Hello. Morning. Peilit vähän suoraan. Peili on semmonen täällä, mitä niin tosiaan täytyy kattoa. Joo, se on hyvin. Toinen puoli vielä. Onni, nyt on peilit kunnossa, mennään. Kattaja tai 20 katu tää ja nyt tullaan sitten tähän rantakadulle, mennään sieltä tai Solfastojen roadille. Tänne vaan sekaan. Kato, siinä on oikein Volvo Ruotsi. Ruotsalainen matkailuvaunu. Kaveri on menossa tonne kauppaan näköjään. Joo. Oikastaan täältä ruuhkaa välttäen. Tässä on nyt vasemmalla on toi Tukkomi ostoskeskus. Elektroniikkaa kaikki löytyy sieltä, näkyy paljon tietokoneita. Pientä lauantaipäivän, kello on nyt 12:30, lauantaipäivän ruuhkaa. Ei mitään isompaa. Täällä kävellään kadullakin, kun jalkakäytävät on niin kaposia. Ei tahdo niihin oikein päästä. Oho, sieltä tulee joku äkkiä ohitteja. Sitten tässä on sellainen paikka, mistä saa tiskialta lottovoitot lunastaa. Tai tiskiltä. Joo, tässä on tullut pari kertaa. Käytyy, kun on näitä voittoja tullut ennenkin. Ja joo, nyt oli sitten 4000 saa 3880 euroa. Siinä on lottokuponki. Third time! Joo. Näytetään peukku oikein. Laki meni viik. Meni viik win. Joo, siitä meni 3%. Yes, I see. 3880. Okei. Kokun kappu. Jaha, lisää voittohakijoita. How much you win? I win 4,000. No, same. Same, you win 4,000. Oh, lucky. Joo, hän oli voittanut saman verran. 4,000. Aha, sit jatketaan Jonkkien Beachille. Vähän ruuhkaa. Täältä vasuria. Mä
skootterilla kivasti pääsee tänne sekaan. Ihan kaikkiin koloihin ei kanta tunkea. Ei oo mitään kiirettä. Joo, täällä on nää viemärityömaat. Tossa näkyy tommoset isoa putkea, kun ne lykkää tonne tunneliin tossa just tossa vasemmalla. Ja tommoset suurta putkea. Täällä pikkasen ruuhkaa niinku kaupunkiin päin. Jono on koko matkan tässä nyt tässä oikean puolella. Ja joo, täältä vaan. Liikennevalot varmaan jotain. Joo, mutta siellä voi olla joku työmaakin, niin sen takia, että täällä on näin pitkä jono, vaikka ei tää nyt ihan harvinaista, että täällä on näin tämmöset jonotettu. Tai ihan voi melkein sanoa, että on. Tänne mennään tota Puthamäen kautta tonne Ratamnak Vitosen rantaan ja samaa. Tätä väliä on tässä menty monella päivällä. Ot! Jaha, jäät joku. Ei ollut vilkku päällä ollenkaan, mutta huomasin, että mä olin vierellä. Jaha, täällä vilkutetaan mutkaa. Näyttäis olevan vähän jotain öljyä tossa asfaltillaan. Ihan varoa. Aika tiukat mutkat tässä, tämmösen servo. Ollaan Puthamäellä. Puthamäen päällä ja ollaan Pratamnakin puolella. Jonkienin puolella, joo. Sitten tosta Pratamnaki soi vitosta mennä alas. Pari autoa sieltä vastaa ensin.
niin, sit tullaan tänne Pratamnaki. Soi vitosen rantaa. Taas kerran täällä. Vähän päivittäin käyty. Tässä on muutama paikka, missä mä olin ollut. Tuossa ensin semmonen kiinteistövälittäjän Oi-Oon ranta. Se on ollut nyt muutaman päivän kiinni, ettei ihan ollut paikallaan, niin mä olen ollut tuolla vähän pitemmällä siinä Beach Volley-kentän jälkeen siellä. Siellä on ihan kiva rantapaikka, ja siinä on 4 koiraa kaverina, on ihan mukavia. Joo, ei ole nytkään Oi-Oi paikalla, on toi näkyy olevan pressut, se on just tässä kohtaa nyt oikealla. Pressut on kalusteet ja tuolit ja varjot on peitetty sinne. Aletaan olemaan lähellä. Joo, tässä on nämä lentopallokentät. Rantalentopallo ja tuo Beach Volley -kenttä on. 3 kenttää peräkkäin tässä. Ihan kiva paikka. Tähän parkkiin, jaha, tässä. Skeittaji. Skeittaji. Hello! Joo, tässä ollaan oltu tässä paikassa. Vähän sitten. Tulee neljäs kerta nyt peräkkäin. Tulen tähän rantaan. Tässä on nuoret kaverit pitää rantapaikkaa. Sitten siellä on tommonen keinu. Keinu tuolla. Siellä voi käydä keinumassa silloin nyttenkin. Joo, tuolla on tosiaan ne Beach Volley-kentät ja rantalentopallot. Joo. Joo, täällä on isäntä kitaran kanssa eilenkin soitteli. Täällä oli ihan kiva olla. Hello. Savadika. Give me one water. Thank you. Joo. Täällä on tämmösiä mukavia koiria ja tässä on tämmönen vanha herra. Tää on vähän jo tumma. Luonnon päältä näkyy jo ihan nuolamattaa yksiä. On täällä muutamia. Täällä on parit merrat. Eilen oli tossa meressä toi merta, mutta ei oo tänään ollut vielä. Ei oo kalamiehiä näkynyt. Muutamia täällä on ollut virvelin kanssa. Muutamia naisia kalalla. Eilen ainakin saivatkin kalaa ihan hyvin. Joo, tänään on vähän tämmönen pilvinen päivä ja
Täytyy sanoa, että on vähän viileä nyt, kun täällä on ollut semmoista 3-2, 3-3 ja tuntuu kuin 40 pintaa. Ja nyt täällä on tämmöinen päivä, kun 28 lämmintä ja tuntuu kuin 29. Niin tämmöinen ilman paitaa vielä tarkenen, tulee ne olo kyllä. Paitakeli ikään kauhean kaukana oli, jos vähän vielä viilenisi. Aika rauhallista on. Sunnuntaipäivä ei kauheasti porukkaa, mutta selvästi enemmän kuin viikon alkupäivinä varsinkin. Taimaalaisiin nyt on rannalla. Tuolta tänne viikonloppuun viettää.